siellä mollottaa täys kuusaatana siellä puun takana. Tai ainakin hyvin lähellä sitä. Ja närotti tekee pissi. Nyt mä löysin jo liikkuvassa studiossa, niin nyt on nupsin takana koneet. Nyt täytyy vaan niitä pitää virroissa, että akku. Mun pitää upsi sinne jostain kyllä. Parempi upsi sinne pitää kyllä rakentaa, se on ihan totta. Mutta se on oikeasti sitten pikkuhomma. He voitasta vaan se sitten siihen väliin. Siinä ei ole mitään ihmeellistä. Ja ehkä kanavia pitää vetää toisella tavalla, mutta... Ja no silleenhän mulla on helposti. Siellä se kuu möllöttää kuulkaa. Tuolla odota rotta. Saadaan me lähit suunia. Toivottavasti tää ei tarkenna vituus. Kyllä me saadaan. Pitäis melkein jalusta oikeesti olla olemassa. Aika vittu saatana. Hankala muuten. Ihan käsivaralla. Siis mulla on tosiaankin käsivaralla tää homma. Vähän sen menee. Ois kiva lähteä käymään kuussa. Lähteeks joku käymään munkaan mukana? Koitetaan saada tänäänkin jotain aikaiseksi. Koitetaan saada jotain tänäänkin aikaiseksi. Mun täytyy noita sähköjä vetää tai lähinnä jatkoroikkia jotenkin selkeyttää, että mitkä on upsin takana ja mikä on raakaa. Mikä on raakaa? Siinä onkin nyt sit selvittämistä, mutta se on helppo selvittää. En mä niitä nyt rupea purkaa sit kuitenkaan uudestaan. Kyllä mä jo löysin aika paljon. Et ei mun tarvi enää kaivaa, kun mun tarvitsee enää kaivaa, niin pääsoittokoneen virtalähde, tai siis johto, minne se menee. Yläkerran putkimonitorit on vedetty omaan juttuun. Jaha, Rontti, ootas vähän. Rontti, odota. Varo auto. Auto tulee. Nyt sieltä tulee kaksi autoa, saatana. Hyvä on turvaväli, saatana. Lähdätti tänne. Täällä liikkuu liikaa näitä autoja. Ja nyt ne rupes ohittaa toisiaan. No mut ihan miten vaan. Sama se. Miten se homma menee. Kunhan se jotenkin menee. Mennään välillä tänne päin. Oho. Kyllä se silleen joo menee, että säätää saa. Mulla on tässä videostriimikoneessa semmonen ongelma, että siellä on torveen painetaan, missä tiipi kolina. Ei kolissu kuitenkaan. Kahvit vois mennä keittämään ja vähän vois makarylliä keitellä ja nytkö täällä alkaa itikoit, kun kattokaa, siellä on pääskysiä. Tosin en mä kyllä nyt sitten tällä kameralla niitä täältä saa zoomailtua. Mä en ilman laseja näe, saatana, tätä näyttöä kunnolla. Ja sitten mä en ilman laseja näe sitä näyttöä kunnolla. Mä en näe sellaista pientä mustaa pistettä. Nyt siihen tulee näköjään luumupuu. Niin mä en sitä näe, mutta eiköhän tää tästä suihkussakin voisi lähteä käymään. Niin mä alun perin suunnittelin tonne sitä helvetin Ella-antennia. Tolt puolet rontti. Siinä puolella yritin tonne, mutta se on niin laho. Mennääs nyt. Toni, mennään. Tuli luumupuu. Hoho. Tästäkin tuli säätöyö. Tuli nukuttua hyvin nyt tällä kertaa. Mä otin tosta raksun naamariin, että mä saan unen päästä kiinni. Niin oikein hyvä tunne tuli nyt. No kyllä mä jotain outoa unta muuten nytkin näet. Mä en enää muista. Mä heräsin kyllä tossa yhdessä välissä, kun Tolvanen kävi tossa pyörähtämässä. Niin muistan sen unen siinä kohtaa, mutta en muista enää. Se oli kans sarjassa aika saatanan sairas uni. Mä en muista, mistä se tarkemmin kertoo. Harmi, kun noit ei muista.
Noi pitäisi saada oikeasti talteen. Niistä saisi kyllä... Kuka keksii oikeasti ensimmäisenä unen tallennuksen, niin mä sanon, että siitä tulee kyllä sellainen bestselleri vittu, että sit ei monikaan usko. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hei, toinen puoli. Älä kävele alas. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, täältä tähän siis.